Mun nimi on Tomi Joutsen. Mä oon edustamassa täällä heavy-bändiä nimeltään Amorphis. Festarikeikka vai klubikeikka? Tää on vaikea kysymys. Vastaisin kuitenkin, jos on pakko näistä valita, niin festarikeikka. Samppanja vai keskiolut? Keskiolut ehdottomasti. Teltta vai hotellihuone? Tääkin vähän riippuu. Tietenkin nyt kun on ikämittarissa, niin ehkä se sinne hotellin puolelle kallistuu, mutta se on tylsä ratkaisu, koska parhaat bileet aina on teltta-alueella. Festaribussi vai fillari? Mielenkiintoisia kysymyksiä. Näitä on mietitty. Molemmat on hyviä, mutta sanotaan nyt vaikka sitten se festaribussi, koska siellä yleensä on kuitenkin ystäviä ja polkupyöräily on väli vähän yksinäistä hommaa. Ja mä oon kuitenkin tämmönen lauma-eläin, niin sanotaan nyt, että bussi, niin ei bändikaverit sitten loukkaan. Burgeri vai neulamuikut? Mä lauta mitä kysymyksiä. Todella pahoja. No burgeri. Luomu possu vai luomu porkkana? Mun mielestä tämä kysymys on ihan selkeästi kyllä tämmönen, voisiko sanoa, että vuoden aika kysymys, koska talvella mä varmaan vastaisin porsas, mutta nyt jotenkin kun aurinko paistaa ja silleen, niin herkullinen porkkana kyllä nyt kiinnostaa ehkä vähän enemmän kuin semmoinen rasvainen possu. Uimaranta vai mökkilaituri? Kukaan on keksinyt nämä kysymykset? Nämä on kyllä todella pahoja. No sanotaan näin, että vaikka mökkilaituri, koska uimarannalla tulee oltu ihan älyttömästi muutenkin yleensä kesällä. Ja mulle tuommoinen mökkielämä on kyllä ihan tosi harvinaista herkkua, että sinne kyllä haluaisin mennä mieluummin. Tennarit vai sandaalit? Ehdottomasti tennarit. Aurajoki vai Saaristomeri? Kyllä mä varmaan eksyn sinne saaristoon, että tää sanotaan se Aurajoki. Kalevala vai Kanteletar? Jaahas, no sanotaan vaikka Kalevala. Väinämöinen vai Ilmarinen? Väinämöinen. Death metal vai progressiivinen metal? Death metal ehdottomasti. Tämä oli helpoin kysymys tähän asti. Ympyrä vai neliö? Ympyrä. En mä tiedä, jotenkin se on ehkä harmonisempi omassa mielikuvituksessa. Tai vähän tämmöinen mustelääkkätestin tyylinen kysymys ja selkeästi. Mä luulen, että seuraava kysymys liittyy jollain tavalla johonkin genitalialueisiin, mutta mä edelleen pidän tuossa ympyrässä, koska se on jotenkin nyt semmoinen niin kuin tässä mielentilassa miellyttävämpi ratkaisu. Epänormaali vai normaali? Kyllä epänormaali on selvästi kiinnostavampi ratkaisu. Kesäparta vai kesäviikset? Molemmat tyhmiä ratkaisuja, koska niitä pidetään ympäri vuoden, jos niitä pidetään, ettei lähteä hassuttelemaan näiden hommien kanssa, mutta kyllä pelkät viikset, varsinkin jos nyt pitää ympäri vuoden ja ne on myös kesällä päällä, niin ne on kyllä jäätävän kovat. Järvi vai meri? Järvi. At the Gates vai Soilwork? At the Gates. Pertti Kurikan nimipäivät vai Sama ja Koskisen korvalääke? Tää on helppo. Kyllä Pertti vie voiton tässä. Pertille terveisiä, jos näet. Kantele vai nokkahuilu? Musta ehkä olisi ihan siisti soittaa nokkahuilua. Mä valitsen sen, koska mun haaveessa olisi semmonen bändi, missä mä soittaisin rumpuja ja siinä olisi nokkahuiluja, basso ja hammondit. Semmosta instrumentaalikamaa, mitä voisi jorailla. Ja sitten viimeinen, mossaus vai ilmakitara? Mun mielestä ilmakitara soittaminen näyttää aina todella urpolta, eli mossaaminen ehdottomasti. Kiitoksia. Kiitos.